Moroitve, täällä on Suomi 12 ja tutoriaaleiden parissa. Intro tutorial Movie Makerille. Siis Movie Makerin elokuvatyökaluilla. Siis elokuva Windows Liven elokuvatyökalu. Intron tekeminen siis. Se otan projekti. Viimeisimmät sijainnit, videot. Täältä pitäisi epyksi. Noin, avataan kuva. Vähän näin uusi projekti. Se olikin editoitu. Otin täältä kuvaa. Noin. Ei löydy. Katsotaan kaikki tiedostot, niin löydetään. Mä tein vielä uuden pankin kuvan tosta. Itsitään se. Tuossa. No, tehdään näin. Noin, mennään tätä kautta viemään se tiedosto tänne. En tiedä mikä sinne tilttaisi, mutta Minecraft Epic Craft kuva vien tonne. Noin. Tässä kun on tää meidän kuva, niin kun tommonen yksi, niin ehkä kannattaa toisenkin viedä tänne. Noin, siis, no niin, tää ei nytten ei oo mikään sille intro, kun tää pitäisi lisätä kaikkea hienouksia. Mä menisin, että menkää tänne kun animaatiot. Täältä voit ottaa sen pixel artia. Mä aina tykkään käyttää tätä, tällaista. Ei kun tähän, vaikka tolle pikseli, mä tykkään noisista pikselijutuista. Mutta nyt käytän tällaista. Suomalainen Epic Craft. Sitten ne voi lisätä tällaisen. Liikkumaan näitä. Zoomaa ylöspäin. Suomalainen Epic. Täältä etsitään tällainen kun... Tän osaa itse päättää, mutta... Mä etin tällaisen omanlaisen. Ylöspäin menevän. Noin. Suomalainen Epic Craft Minecraft Server. Mä laitan tän. Mä oon tottunut tällaiseen. Otan tuo. Hei tämmönen niinku. Sitten saa itse päättää tämän keston, miten pitkä tämän tämä ensimmäinen kestää. Mä laitan vaikka 5 sekuntia. Eli suomalainen Epic Craft Minecraft Server. Ja suomalainen. Mä laitan jonkun... Vaikka, jos vaikka jotain ensilaisella laittaa vaikka tälle mustavalkoiseksi. Epic Craft Minecraft Serveristä tulee tällainen valoinen. Täällä voi kyllä itse vaihdella näitä, että... Tämmönen ihan siisti. Paitsi tää on väärin päin. No ja sitten... Pitää myös muistaa yksi juttu, että ei laita liikaa näitä. Mä laitan ihan perus, ei mitään toisen tuollainen. Sitten tähän laitetaan jotain muutakin. Tää ei muuten olisi mikään hieno. Muokkaa animaatiot. Otakkaan. No niin, testataan. Suomalainen Epic Craft Minecraft Server, suomalainen Epic Craft Minecraft Server. Noin. Musta toinen on liian hidas. Sitä voisi laittaa vaikka 5.
Tuosta on 8 sekunnin video. Minecraft server. Sitten, jos haluaa jonkun lopetuksen, niin otan... Jos sulla olisi Jos sulla olisi haluaisit siihen jonkun sen hienomman tehdyn, niin olisi selkeämpi. Siis jos haluat vaikka jonkun erilaisen kuvan tähän. Noin. Sitten testataan. Noin. Sitten ei vaan kun lisää musiikkia. Lisämusiikki. Hip-hop vaikka jätän tää. Sitten kuunnellaan. Katsotaanpas tämä. Joo. Joo, siis oli ihan hyvä. Katsotaan tästä nyt. Juu. Tällainen. Näitä voisi vielä, jos haluaisi niitä Cinema 4D-tekstillä, niin laittaa tuohon sellaisen Cinema 4D-tekstiä ja sitten vaikka tuosta. Seuraavaksi tulee tämmöinen, mikä nyt tuleekaan, jonkunlainen intro tutoriaali jollakin paremmalla ohjelmalla, mutta en ole päättänyt millä. Joo. Siihen mennessä siis nähdään seuraavassa jutuissa. Moi!